24 narut. Ei yletä puihin tuo leija. Ennen vanha oli 30 narut, mä muistan, mulla meni tuohon puuhun leija. Hyvä on! Tulee Riivuoren oikealta puolelta, eli länsipuolelta. Äkkiä sitä hujauttaa kahville tuohon loisteeseen tuolta säystä. On kyllä ihan eri homma kuin purjelautailuaikana tää välikkö toimii kyllä niin hyvin. Leija ei tuumaa mitään noista puuskista, niitähän aina on. Niin harmittaa kun unohtui tuo rahat matkasta, olisi voinut käydä kahvilla ja munkilla tässä loistossa. No niin, hauskaa oli kun oli niin kauan kun oli kiva. Nyt on haaksirikkoa tuonne tänne Lehtisaareen johonkin rantaan ja joo, ei nyt saisi tulla rescue ihmiset neuvoa miten tää tehdään. Tossa on heti syvänne, siinä ei voi kävellä tossa. Sitten siinä on lumpeita tossa startissa, sitä ei saa leijaa uimaan tonne sivutuuleen eikä myötätuuleen, ei mitenkään. Niin meikö mä nyt uimalla repii ensin kaikki nuo lumpeet pois, että siihen tulisi reikä, mistä tuo leija lähtisi menemään. Nyt ei self-rescue onnistu, vaikka seisoo kalliolla, perkele. Nyt siis ollaan Lehtisaaren puolella ja tuolla Riippusilta ja auto on tuolla Säännätsalon puolella tuolla. Ei oo juomaa, hirveä nääntymys päälle. Tossa ei oo mitään paariakaan matkalla. Ihan lerppana narut, ei lähde niinku. Mene nyt. Minä teen reskuen nyt. Mene sinne. Ei se menessä. Mutta kärsimysten summa vakio. Sitä piettiin hauskaakin tuossa vähän aikaa, että nyt pidetään ikävää. Makkarat unohtu. On semmoinen iso tuo Kinkovuori tuolla eessä. Ei se ihme, että se varjostaa sinne toiseen ränniin tuolta Kinkomaan satamasta tänne päin. Joo, ei onnistunut self-rescue. Mutta eihän sitä tiedä, jos eksyy vaikka tuossa matkalla hyvin grillipileisiä, että on kylmää kaljaa ja tässä nuotiopaikalla nyt ei ollut palvelu pelannut, mutta hirvittää vähän tuo kävelymatka, kun alkaa olemaan aika väsynyt ja ei ole juomista. En tiedä, se on varmaan ensiksi otettava tuosta Päijänteen kylmät päälle. Rannat tutuusosa 37. Tosta voisi ottaa hyppylähö. Huoltohommat toisinpäin. Nyt ensin kuivatetaan leijaa ennen kuin lähdetään kotiin ja mies nesteytetään. Tää on itse asiassa hyvä paikka niin täällä on sitten ei tartu nurmikkoa eikä hiekka tässä asfaltilla kun viikkaa vehki. Onnistunut reissu, ihan hyvä vetää tossa missä vaan voi pyöriä kun tuulee jostain Riihivuoren jommalta kummalta puolelta tai vaikka lännestäkin. Täällä on näitä rantoja ja kahviloita ja pizzerioita kaikki, niin kyllähän täällä kelpaa haaksirikkoutua ihan mihin vaan. Ei mitään ongelmia puuskien kanssa. Tuonne kärkeen haaksirikkoui. Lyhyt taas matka ollut tulla yli, mutta ei saanut self-rescueta tehtyä, että olisi leijalla veättänyt, kun leija juuttuu koko ajan lumpeisiin, niin sitä ei saanut vaan sieltä lähteä. Käsittämättömän vaikeita. Ne on nyt
niitetty kaikki heinät ja kaislat tuosta starttilinjalta. Siinä on puhasta paanaa. Sen verran tuli höylättyä siinä. On tää on komea paikka kyllä. Oli kyllä kiva.